Ja. Yksi tammelampimu tuli äsken tonne perätilaan sanomaan, kun sä oot tonne Resu-Pekka, että onko sun reppanalla edes töitä? Onko sun ikinä pyydetty mihinkään muualle esiintymään? Paskan marjat! Eilenkin kun oltiin keikalla, eihän mä ehtinyt kun aloittamaan, niin joku tuli jo pyytämään, että voisitko mennä johonkin muualle esiintymään. On sitä ollut vientiä niin kuin sammakolla äkeen alla. Jaha! Mulla on silloin tälle ollut tapana tehdä laulu, kun yleisö antaapi aiheen. Tehdään semmonen 15 sekunnin passio. Mitäs me tänään veisattais? Huurelkaas hävyttömyyksiä. Mänttä. Mikä? Mänttä. Mänttä. Otan osaa. Mitä muuta? Seksi. Se, onko muita Nokialta? Seksi, jaa! Seksi! Seksi! Muuta? Nivelpussi! Jännä, että ne lähtee HKL:stä tänne saakka meitä katsomaan. Tuolla näytetään lappua. Tuuppekko 10:ltä, kun äijä meni yövuoroon. Kiitos! Jaa! Seksi! Tuleeko vielä? Juhantalo! Terve! Eikö Kristofferi pääsi tulemaan? Ja se seksi tuntuu parhaalta tässä kohtaa. Seksi! En yhtään ihmettele, se ei ole ollenkaan kaukaa haettu. Seksi! Jaha! Mä oon pikkusen opetellut näitä maailmantähden elkeitä. Ne istuu aina tämmösen jakkaran päälle. Ja sitten ne pistää paidan housuihin. Katokas, kun Tom Jones ja Elvis ja mitä näitä meitä nyt onkaan. Seuraavaksi, kun Hallikainen tulee hetken päästään, niin ensimmäiseksi se lyö takapuolelle tähän penkkiin näin ja hymyilee näin. Kyllä nämä metkut osataan. Varrokas. It's all half here. Yeah. Yes. Yeah, baby, I know. I know. It's your lucky day, I know. It's all yours. Well, yeah, you can kiss my hand here. Yeah. Yeah, thank you. Seksi! Seksi! Siihen tarvitaan vähän avustajaa. Kahelimestari Antti Hautaniemi. Seksi! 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 Annas vähän ääntä sieltä. Seksi! Vähän ylempää, ylempää, ylempää. Seksi! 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 Mä en mikään Hallikainen on. Ihan niinku värttinä. Juu. Siito, siito on hyvä. Seksi. Täs muuten joku... Tcha, tcha. Sähkölaitteissa on joku. Se on tuo kaiku. Aina kun sanoo sana Hallikainen, tuo peräseinäs kimpoo takaisin niinku Satiainen, Satiainen. Jaa, tehdäs falssi. Seksi falssi. Juu, anna mennä vaan. Kansa tykkää haitarimusiikista. Tässä on varttin alkusoitto. Vähemmästäkin alkaa tässä laulajaa kenkuttaa. Kumpi täs ihmisille laulu seksistä renkuttaa? Va mitä liikkui päässä sen hermusen, sen käsillään huitovan naisen? Kun minun sijasta otti hän ohjelmansa Hallikaisen. Sen näkee kaikki kai kyllä, on tässä seksiä omasta takkaa. Meikäläinen naisten tansseissa aina yhden Hallikaisen hakkaa. Seksi!